Hyvää päivää Inderes TV:n katsojat. Tässä mulla on haastattelussa Sammon konsernijohtaja Kari Stadigh. Kari, haluaisitko kertoa omin sanoin, mitkä oli parhaita kohtia Q2-tuloksessa? No meidän Q2-tuloksessa vahinkovakuutustoiminta oli erityisesti ilon aihe. IFFin combine ratio, joka on se tärkein mittari vahinkovakuutustoiminnassa, se oli sekä ensimmäisen puolen vuoden osalta että toisen vuosineljänneksen osalta historian paras. Ja myös Top Danmarkin combine ratio oli erinomainen, ei kaikkein paras, mutta ihan kärjessä myös siellä. Ja Mandatumin unit link -maksutulo oli myös kaikkien aikojen paras, eli vakuutustoiminta menestyi erittäin hyvin. Miten Sampo näkee Nordean pääomistajan Nordean kehityksen tällä hetkellä? No, Nordea-kehitys asiakkaiden kannalta on erinomainen. Eli olen itse 3-4 pankin, ehkä 5 pankin asiakas, ja kun jatkuvasti vertaan Nordean tarjontaan, niin olen huomannut, että Nordean uudet appit ja muut ovat erittäin kilpailukykyisiä, itse asiassa parempia kuin pääkilpailijalla. Ja minulla ei ole mitään syytä, ei hinnan, ei saavutettavuuden tai tarjonnan osalta vaihtaa Nordeasta minnekään. Siltä osin kaikki hyvin. Toisaalta sitten omistajan kannalta niin kehitys on ollut epätyydyttävää. Ja siihen olemme tietenkin reagoineet. Edellinen hallitus teki ne isot päätökset, muutti Nordean pääkonttorin, muutti Nordean juridisen rakenteen sivukonttoreiksi, veti Venäjän riskit alas, luopui Puolan liiketoiminnasta, sulki Luxemburgin, myi henkiyhtiön Tanskassa, pienensi öljy- ja offshore-riskejä Norjassa ja niin edelleen. Nyt on siirrytty tehokkuuden aikaan ja tämä uuden hallituksen kokoonpano heijastaa sitä. Puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja kaksikko Torbjörn Magnusson, Kari Jordan, he ovat henkilöitä, jotka nimenomaan pureutuvat tähän puoleen. He ovat julkaisseet, että he aikovat etsiä uutta toimitusjohtajaa. Uuden toimitusjohtajan profiili varmasti vastaa sitten näitä tavoitteita. Ja sen lisäksi he ovat ilmoittaneet, että he asettavat uudet tavoitteet sekä yhtiön toiminnalle että osinjakopolitiikalle ja julkaisevat ne Q3 tulosjulkistuksen yhteydessä. Jotta he voivat nämä uudet tavoitteet julkaista, niiden täytyy pohjautua liiketoimintasuunnitelmaan. Eli oletan, että tätä liiketoimintasuunnitelmaa siellä kuumeisesti tällä hetkellä työstetään. Uskon, että tämän liiketoimintasuunnitelman osana on myös entistä kunnianhimoisemmat kustannustavoitteet, koska viime aikoinahan korot ovat edelleen jatkaneet laskuaan ja se on myrkkyä pankkitoiminnalle yleensä, joten he varmasti puuttuvat myös niihin. Mutta luottamus siihen, mitä nyt tällä hetkellä pankissa tehdään, on suuri. Jos katsoo markkinan konsensusodotuksia Nordea-osingon suhteen, niin tällä hetkellä odotetaan jonkinnäköistä leikkausta osinkoon ja Sammolle luonnollisesti Nordean tuoma rahavirta on aika tärkeä. Niin miten tämä vaikuttaa Sammon osingon kasvunäkymään lähivuosina? Joo. Nordeahan julkaisi osingonjakopolitiikkansa ja omat tavoitteensa jo muutama vuosi takaperin. Sen jälkeen yleinen ympäristö on muuttunut erittäin paljon ja myös Nordean riskien alasajo on pienentänyt Nordean tasetta, joten pidän luonnollisena, että Nordea katsoo uudestaan näitä tavoitteita ja myös miettii osingonjakopolitiikkansa tässä yhteydessä. Nordean on myös linjannut, että sillä on tavoitteena lisätä markkinaosuutta ja kasvattaa toplineaan. Myös se tarvitsee pääomia. Ja jos Nordea tämän tarkastelun jälkeen päätyisi rukkaamaan osingonjakopolitiikkaansa, en kuitenkaan katso, että se muuttaa meidän tavoitetta vuosi toisensa jälkeen kasvattaa Sammon osinkoa. Joten aikaisempi toteamukseni siitä, että Sampo on osinkopaperi, joka pyrkii joka vuosi nostamaan osinkoa, pätee edelleen. Vähän tuohon liittyen, nythän te jaatte ylimääräisenä osinkona Nordea-osakkeita, teidän omistusosuus laskee alle 20 ja kansankielistä tarkoittaa sitä, että vakavaraisuus vähenee, jolloin teillä vapautuu tavallaan enemmän pelimerkkejä niin sanotusti. Niin mihin täytyy käyttää näitä vapautuvia pelimerkkejä? No uskoisin, että me käytämme niitä ihan samalla tavalla kuin aikaisemmin, eli Sampohan on kyennyt luomaan
omistaja-arvoa olemalla contrarian. Ja contrarianhan tarkoittaa sitä, että me olemme menneet vastavirtaan. Ja kun vastavirtaan mennään, niin sitä ei aina etukäteen tiedä, että mitä niillä rahoilla aiotaan tehdä. Mutta on selvää, että finanssialalla tulee tapahtumaan asioita. Ja kun meidän markkina-alueemme on Pohjoismaiden koko finanssiala, niin on hyvä, että meillä on liikkumavaraa. Ja tämä päätös jakaa Nordean osakkeita osinkona, niin sehän johtaa siihen, että meidän vakavaraisuutemme nousee noin 170%, joka taas mahdollistaa meidän liikkumavapauden. Eli sinänsä hyvä uutinen johdolle, riittää lisää pohdittavaa, ja hyvä uutinen osakkeenomistajille, meillä on lisää mahdollisuus luoda omistaja-arvoa. Vielä tuohon liittyen Nordean omien osakkeiden ostoista on puhuttu viime aikoina tai spekuloitu, voisiko se tulla vielä työkalupakkiin niin kuin voitonjakomuotona, niin miten Sampo suhtautuu siihen nyt, kun teidän omistusosuus laskee alle 20%? No aikaisemminhan me olimme hyvin kielteisiä omien osakkeiden ostoon sen takia, että me halusimme säilyttää tämän yli 20% omistusosuuden. Nyt voisi teoriassa ajatella niin, että kun me kerran olemme alle 20 ja jos Nordea ostaisi omia osakkeitaan, niin me myisimme siinä mukana oman pro-rata-osuutemme ja silloin meidän omistusosuus säilyisi ennallaan. Se on kylläkin käytännön hässäkkä, koska sitä asiaa pitäisi seurata päivittäin, kun Nordea tekisi niitä ostoja. Joten vaikka tämä on ihan luonnollista, että Nordealla on omien osakkeiden osto osana heidän työkalupakkiaan, niin en vieläkään ole kovin innostunut siitä ajatuksesta. Sitten nollakorot on oikeastaan muuttumassa pikkuhiljaa negatiivisiksi koroiksi, ja tämä luonnollisesti vaikuttaa sekä sit vakuutusbisnekseen että pankkeihin. Niin miten Sampo ja sen osat aikoo sopeutua tähän negatiivisten korkojen ympäristöön? Miten se vaikuttaa Sampoon? No korothan ovat itse asiassa viime kuukausina juuri laskeneet merkittävästi. Ja monet meistä alalla ajattelivat puoli vuotta sitten, että korot lähtisivät pikkuhiljaa nousuun. Silloin USA-korot olivat jo nousseet ja uskoisin, että pääosalle meistä, ainakin minulle tämä voimakas korkojen lasku on tullut yllätyksenä. Ja sen takia, koska se on uusi asia, niin kaikkia ratkaisuja ei ole vielä mietitty, mutta luonnollisesti siihen pitää vastata kustannustehokkuudella, mahdollisesti tuotteiden hintojen muutoksella ja niin edelleen. Eli se negatiivinen vaikutus, joka korkojen laskusta tulee, niin se on tavalla tai toisella kompensoitava, jotta vaikutukset eivät näkyisi osakkeenomistajille saakka. Rahalla on vaikeampi tehdä rahaa niin kuin nykyympäristössä? Rahalla on erittäin vaikea tehdä rahaa. En usko, että tämä EKPn quantitative easing sinänsä toimii kunnolla ennen kuin talletuskorot myös ovat negatiivisia, ja siihen ei ole löydetty keinoja, että miten kaikki pankit samaan aikaan muuttaisivat talletuskorkonsa negatiiviseksi, mutta jotta tämä teoreettinen ajatus lisän rahan painamisesta toimii, niin se edellyttäisi myös sitä, että talletuskorot ovat negatiivisia, jolloin ihmiset ryhtyisivät rahojaan kuluttamaan ja investoimaan, ja sen seurauksena näkisimme nykyistä korkeamman inflaation, joka on tämän toiminnan tavoite. Eli sä tervetuloa toivottaisit negatiiviset korot myös talletuskorkoon? Ehdottomasti uskon, että kun tähän hyvin poikkeukselliseen järjestelyyn on kerran lähdetty, niin se pitäisi toteuttaa koko sen voimalla. Ja tällä hetkellä, niin kuin me olemme nähneet, quantitative easingia on jo tehty useamman vuoden ajan, ja se ei ole erityisesti Euroopassa tuottanut niitä tuloksia, joita keskuspankki on halunnut. Sitten viimeisenä kysymyksenä, sä jäät tänä vuonna eläkkeelle Sammosta noin 10 vuoden jälkeen, ja sä oot puhunut tosi paljon omistajaron luomista ja sen tärkeydestä, niin miten sä koet, että sun toimitusjohtajakauden aikana Sampo on onnistunut omistaja-arvon luomisessa, ja toisaalta miten Sampo on asemoitunut luomaan sitä jatkossa? No Sampo on luonut omistaja-arvoa kaikilta muilta osin erittäin menestyksekkäästi. Viimeaikainen Nordean osakekurssin kehitys on ollut pettymys, mutta se vaan merkitsee, että sekin pitää oikaista. Uskon, että Sampo on erittäin hyvin asemoitunut luomaan omistaja-arvon kehitystä tästä eteenpäin, koska meidän toimialalla ei ole mitään pysyviä tuotteita, vaan kaikki tuotokset tehdään ihmisten toimesta. Ja meillä on hyvin voimakas tämä niin kuin vaihtopenkki
vahvuus, englanniksi bench strength. Eli kaikki nimitykset, jotka nyt on tehty, on ollut sisäisiä nimityksiä, joten periaatteenani on ollut, että ei palkata ihmisiä, jotka eivät ole itseään parempia. Että itse asiassa mielestäni meidän ei pitäisi odottaa heiltä samaa kehitystä, vain entistä parempaa kehitystä. Muutenhan ei pojasta polvi parane. Kiitos Kari kommenteista ja onnea Sammun jälkeiseen ura ja elämään. Kiitos paljon.